Tämän videon aiheena on 5 tappavinta eläintä. Viidentenä listalla ovat kotilot. Yli 20 000 kuolemaa tuottavat vuodessa. Kotilot saattavat näyttää pieniltä ja viattomilta, mutta ne voivat välittää skistosomiaasia aiheuttavaa loisimatoa. Yli 200 ihmistä sairastaa skistosomiaasia ja siihen kuolee vuosittain ainakin 20 000 ihmistä ja ehkä jopa 200 000 ihmistä, arvioi WHO. Neljäntenä listalta löytyy koirat. Myös ihmisen paras ystävä kuuluu tälle listalle. Se ei kuitenkaan välttämättä johdu siitä, että koiralta palaisi pinna omistajansa. Monissa maissa koira saattaa kantaa rabiesta eli vesikauhua. Viruksen aiheuttama tauti voi tarttua ihmisen pureman kautta. Myös eläimen syljen joutuminen rikkinäiselle iholle tai limakalvolle voi tuoda tartunnan. 99% noin 35 000 vuotuisesta rabieskuolemasta on koiran aiheuttamia, arvioi WHO. Kolmanneksi listalle sijoittuu käärmeet, erityisesti aavikkotaipaani. Aavikkotaipaani on Australiassa esiintyvä myrkkykäärme. Se on maailman myrkyllisin maalla elävä käärme. Kookkaan yksilön myrkkyvarastot riittävät tappamaan äärimmillään 100 aikuista ihmistä tai 250 hiirtä. Käärmeet tavataan Australian sisäosissa. Kuivuneiden jokien pohjat ovat lajin mieleisintä elinympäristöä. Kakkospaikalle pääsemme me itse. Ihmiset, YK:n, huume- ja rikosviraston synkät tilastot kertovat, että maailmassa tehtiin vuonna 2012 noin 437 000 murhaa. Olemme siis itse toiseksi pahin vihollinen. Pahin vihollisemme, siis maailman vaarallisen eläinihmisen näkökulmasta, on kuitenkin hyttynen. Pieni verenimiä levittää ihmisiin monenlaisia tauteja, joista tuhoisin on malaria. Siihen menehtyy yli puolet hyttysten vuosittain tappamista 750 000 ihmisestä. Malarian lisäksi hyttyset levittävät esimerkiksi dengue-kuumetta, joka tekee tuhojaan etenkin Aasian ja latinalaisten sen Amerikan lapsien keskuudessa.